Hilvi. Hampaaton lästi on maistamassa ätrian murjan savuinen possuleikkele. No niin, taas mennään pimpsapossun kimppuun. No, tuoksu on ihan tommonen hyvä. Ei tää ainakaan hirveästi savua tuoksunut, mutta tuolta se näyttää. No, sitten vaan ääntä kohti. On muuten mukava mehevää. Ja kyllä saisi savun maku olla huomattavasti enemmän. Mutta kyllä ei taas veke tiedä mitä menettää. Kyllä se vaan possu on aina hyvää. Joo, enemmän mä odotin savun makua tuolle, mutta kyllä tällekin arvosanaksi pitää 4/5 antaa. Kyllä se maukasta silti on. Mutta jotta ruoka ei olisi liian herveellistä, niin otetaan pieni jöylyömenä jahava. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.